Piästäkseen maailman huipulle ja pysyäkseen siellä, olisi reenattava kouvoa, syötävä oikein ja olisi hyvä muisto levätä väliin. Tämän lisäksi ajatukset olisi hyvä sua johonkin muuhun. Ihan muuhun kuin keihään heitto. Kalareissujen lisäksi ihan parasta hermoleppoa minulle on piästä aina silloin tällöin Kuopion kaupungin teatteri. Ollaanko vai eikö olla? Ollaanko vai eikö olla? Hoidan tämän. Ollaanko vai eikö olla? Ollaanko Antti, vai eikö olla? Moikkelis, koikkelis. Toi on ilmiömäinen toi sun Hallamet tulkinta, mutta et millään viittis mennä tuonne katsomon puolelle, kun meillä alkaisi tässä tää ihan oikea show. Itte. Kiitos. No hyvä on. Minä olisin vaan halunnut vähän repäästä.